Tuntia 18 minuuttia Hakunilan perinteisen uuden vuoden juoksun alkuun. Matka kaikilla 10. Sitten Marko Savolainen, 36.57 ja naisten nopein Saara Nikander, Länsi-Uudenmaan urheilijat, 37.03. Tomi Mäkelä maaliin, 37.11. Miehet, 35 sarjan kestävyyskumppu tulee maaliin. Antti Lehikoinen, Kettort 58, 37, 35. Sitten Tori Piispa ja Eero Hämäläinen. Tori Piispa, 37, 43. Eero Hämäläinen. 50 nopein 37.43. Sitten maali Paula Tukiainen 37.52. Naiset 40 sarjan voittaja ja naisten kokonaiskilpailu kestävyyskumppusarjan voittaja. Sitten numero 908 Jari Nylander 38.54. Heinis Uitto 38.56. Ville Thank you.